Moi Matti, nyt on keskiviikkopäivä, ollaan Harajukussa ja mikä on fiilis? Ihan hyvä, ei siimellistä. Tosi kuuma, täällä on aivan kosteusryhti aika mieletön. Oltiin ostelemaan vähän kaikkia juttuja. Nyt mä voin vähän kuvata, näyttää tätä paikkaa. Eli täällä ne kaikki superernut sitten pyörii. Eli ei tää hirveän iso paikka ole tää kohta, mistä yleensä on. Tuolla on Jojopuisto. Kuvaa tänne päin. Vinkkinä sitten, jos haluatte tulla tänä Harajukuun ostelemaan tuliaisia, mitä täällä on tosi paljon vaateliikkeitä ja sälää, jos haluaa viedä Suomeen, niin älkää tulko tänne sunnuntaina. Sunnuntaina täällä tosiaan on näitä happovelhoja ja sun muita hassusti pukeutuneita ihmisiä, mutta ostaminen kannattaa hoitaa muuna päivänä, koska on aivan armoton ruuhka sunnuntaisin.